Mä oon Juho Toivola ja oon toiminut rekrytointikouluttajana jo yli 10 vuoden ajan. Lähdin mukaan ideoimaan HRA-rekrytointikoulutusta, koska Suomesta puuttui yleisesti tunnustettu sertifiointiohjelma, jossa käsitellään ajantasaista juridiikkaa ja ammattikäytäntöä. Kaikki lähti turhautumisesta siihen, ettei mitään hyviä käytäntöjä tai tutkittua tietoa jaettu organisaatioissa, vaan se levisi hiljaisena perimätietona organisaatioiden sisällä, jos siis levisi. Erityisesti lainsäädännön tuntemuksessa oli puutteita. Tämän vuoksi minulle on tärkeintä, että koulutus perustuu ajantasaisen tietoon laista ja asetuksista, tieteellisesti tutkittuun tietoon ja kansainvälisiin standardeihin, ei niinkään kenenkään yksittäisen henkilön mielipiteisiin, edes minun. Mulla on ollut kunnia toimia alusta asti jäsenenä HRA-tutkintolautakunnassa, joka käsittelee ja hyväksyy HRA-tutkinnot. Ja hei, koulutusohjelma ehtii vielä ilmoittautua. Tervetuloa mukaan rekrytointiosaajien joukkoon.